Moi! Tänään ollaan Himoksella. Tuolta näkyy kauniit Suomen maisemat. Wow! Tultiin tänne laskettelemaan. Himos on laskettelukeskus. Ja mulla on tässä mun kypärä ja mun aurinkolasit ja mun sukset. Yksi suksi. Mulla on mun monot ja laskettelusauvat. Ja sit näillä voi mennä laskettelemaan mäkeä alas. Oho! Nyt meni ristiin. Hupsista. Mut joo, tämmönen päivä meillä on tänään täällä. Here you can see my sukset, and my monot, which are the ski boots. Monot. And I have my sauvat are these. And now I'm sitting on the hiihtohissi, which is the ski lift. Oi. Hiihtohissi. And this sport is called laskettelu, so which is downhill skiing. Laskettelu. 33,67 kärkeen. Täällä sit ollaan täällä Himoksen rinteellä. Kattokaa, kun kaikki ihmiset laskettelee. Kahvitaukolla. I like the way I'm feeling. Can't touch this feeling. I'm in my feelings. Batman, me and my dealings. Tää oli siis mun päivä Himoksella. Kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi videossa. Moikka! I like the way I'm feeling. Can't touch this feeling. I'm in my feelings. Batman, me and my dealings.